tänne vuoden Uunon julkistamistilaisuuteen, ja samallahan tämä on tämän Uunon lakittamisen juhla. Ohjelmaa meille tänään tarjoaa Musiikin ystävät ja Jyränkö kuoro. Mutta vielä kerran tervetuloa. Ensimmäisenä Musiikin ystävät soittaa Ankkurit ylös. Kiitos kovasti Musiikin ystävät, ja heitä johti Antti Äärimaa. Seuraavana Jyränkö kuoro esittää kaksi kuorolaulua. Toinen niistä on Joiku nimeltään, itse asiassa ensimmäinen on Joiku nimeltään, ja sen on säveltänyt Jukka Linkola ja Ari on sen sovittanut, eli Ari Niskanen, meidän kuoronjohtaja. Ja toinen on sitten kansanlaulu Tämän kylän tytöt, ja senkin on sovittanut Ari Niskanen. Umpe et sika ho, umpe et sika ho, umpe et sika ho, umpe et sika. Maale ilale ja lulole ja lulolele, maale ilale ja lulole ja lekeloila. Maale ilale ja lulole ja lulolele, maale ilale ja lulole ja lekeloila. Tämän kylän tytöt ovat lilu lilu lei, kuunnelkoita potria huppa hei.
kyliä huppa, hei. Toisen kylän tytöt ovat, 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 ilulilulei. Toisen kylän tytöt ovat, ilulilulei. Kuivaneita ohria, huppa, hei. Kuivaneita ohria, huppa, hei. Pieni tytö taulukasta tilulilulei, kasvata meilan huppa hei. Sitten saata sanoa, et tilulilulei, se on ennen muualla huppa hei. Älä mä aina voiti tilulilulei, kiitä yhden kerran huppa hei. Mie kun sulle sellasen tuo tilulilulei, se on niin kuin herra huppa hei. Herra huppa hei. No niin, tässä kohtaa on juhlapuheen vuoro, ja juhlapuheen tänä vuonna pitää kuoromme ehkä virkaiältään vanhin. Hannu Knuutila, ole hyvä. Kiitos. Hyvää iltaa, ihmiset. Eräs heinolalainen kotiseutulaulu alkaa näillä sanoilla. Heinolaan kun tulet, silloin huomaat, että on tämä virran kaupunki aivan verraton. Kevät, kesä, syksy, talvi, ihan koska vaan tuota pikaa tupsahdatkin tapahtumaan. Ja nyt meillä on yksi tapahtuma. Toukokuun ensimmäinen päivä oli jo keskiajalla Abbedissa Walburgin pyhimykseksi julistamispäivä. Ja jo siitä alkoi vappu. Nykyään se on työväen ja ylioppilaiden juhlapäivä ja vapaapäivä. Ennen uskottiin vappu vakan pellolle kantaa, vappuna papu vaolle. Länsi-Suomessa laskettiin lehmät ja lampaat pellolle vappuna, vaikka olisi ollut vielä lunta maassa. Karjalassa pyrittiin kylpemään uudella vastalla vappuna. Turun puolessa sanottiin, vappu kulkee käki kainalossa, pääskynen pivon pohjassa. No se siitä. Meillä on Suomessa vaalien kevät, oli eduskuntavaalit ja toukokuun lopussa eurovaalit ja tietysti uunovaali. Kuu kiurusta kesään puolikuuta peipposesta västeräkistä vähäsen, mutta uunosta ei päivääkään. Uunovaalissa kansan ei tarvitse vaivautua uurnille, sillä jo vuosia sitten valinta on ulkoistettu jyrenkkökuorolle. Ja tästä jatkaa Ismo. Kiitos. Ennen kuin me valitsemme vuoden uunon tai julkistamme vuoden uunon, sitä ennen me lakitamme uunon. Ja meillä on nyt tässä pieni jännitysmomentti. Meillä on lyhyemmät portaat kuin aikaisemmin. Meillä tosin on kyllä potentiaalinen lakittaja Johanna ja hänellä on pieniä apulaisia tai suuria apulaisia ihan miten vaan. Mutta apulaisia, jotka tukee häntä tässä suuressa toimituksessa. Ja tämän jälkeen tietysti saa sitten painaa sen valkolakin omaankin päähän. Olkaa hyvä. Lakki on päässä ja kuulimme myös Tommi Suutarisen säveltämän uunon lakitusfanfaarin. Tämän jälkeen jyrenkkökuoro laulaa kaksi kappaletta, minkä jälkeen vuoden uunon julkistaminen tapahtuu. Ensimmäinen kappale on Juteinin juomalaulu, mikä on kansan sävelmä, ja toinen on punaista champagnea Rauno Lehtisen tunnettu kappale. Sammuttaa, ja nottakin juoda saa, kuiva kaulainen. Poika joukollalla juo, makea on malja tuo, makea on malja tuo, vahto harjainen. Kulut voiman vahvistaa, vahvistaa, vahvistaa.
vahvistaa laulaessamme. Riemurinnat ylentää, vaivammekin vähentää. Vaivammekin vähentää juhliessamme. Joskus Suomi jalo suo, jalo suo, jalo suo, että poikaa joukko juo ämpäristäkin. Älä käänny nukkumaan, saata kannu kulkemaan. Saata kannu kulkemaan, nänyn eläkin. Puolet arjen kaikkoaa, champagnea pullon kun korkki poksahtaa. Juomasta kuohuvasta piripintaan, maljamme täyttyy aina uudestaan. Vappuna kun me juhlitaan, jos sulla joskus on ikävä, ikävä, istut vain nurkassa synkkänä, synkkänä, muista et varmasti paremmat nää päivät sulle kiteensä häntää. Tänään ei kannata niuottaa, niuottaa, kukaan ei yksikseen surrassa, surrassa. Rullati, rullati, rullallalle, siis väkin pispasko ja hurrum hei. Kaikki loppuu aikanaan, lähdemme yhdessä täältä vailamaan. Joskus voi olla Suomessakin hauskaa, siis ilo irti silloin otetaan. Vappuna kun me juhlitaan, vappuna kun me juhlitaan, vappuna kun me juhlitaan. No niin, jännitys kasvaa. Täällä itse asiassa kun katselen, niin muutamia edellisvuosien uunoja on kyllä paikalla. Mutta tänä vuonna siis tulee uusi tässä kohtaa aivan hetken päästä. Mutta ensin luen pieniä kriteerejä, mitä uunolle Jyränkökuoro on laatinut. Eli vuoden uunoksi Jyränkökuoro voi valita kulttuurillisen henkilön, Heinolaa virkistävän henkilön tai tahon, joka on huomion arvoiseksi katsotuilla musiikkiin liittyvillä toimillaan tai tekemisellään tuonut julkisuutta, näkyvyyttä tai muuten vain positiivista pöhinää tämän pikkuisen kaupunkimme imagoon ja ilmapiiriin ja harrastustoimintaan, ja jolla on sopivasti pilkettä silmäkulmassa suostumaan Uuno Paidan kantajaksi ja ottamaan arvonimen vastaan. Ja olisiko se nyt sitten tässä? Elikkä minä pyydän tämän vuoden Uunon tähän paikalle, ja tämän vuoden Uuno on Satu Nipuli, ole hyvä. Ja Satuhan on siis vuorossaan 10. uuno. Ja Satu on kasvatustieteen maisteri ja luokan opettaja ja musiikkiteatteriohjaaja. Hänellä on kaiken näköisiä intopiukeja, revyitä ollut, ja myös tämä musiikkiteatteri intopiukeja, missä on paljon lapsia, mitä hän on pyörittänyt. Samoin hän kuuluu kantavana voimana Virtapiirikuoroon ilmaisuohjaajana ja koreografina muun muassa. On laulanut tai laulaa Pilponaatti bilebändissä. Ja semmoisen muistan kerran nähneeni televisiosta. Hän oli karsimassa Idols-kisaan, mutta hänet todettiin liian hyväksi. Joten seuraavana meidän Jyränkökuoron puheenjohtaja Petri pukee paidan päälle. Hienosti, oli ennakkomitat tiedossa. Ja sitten seuraavana tulee vielä diplomi. Ja jos Petri lukee, mitä diplomissa lukee. Kiitos, Ismo.
Kunnia kirja. Jyränkökuora on valinnut sinut, Satu Nipuli, vuoden 2019 uunoksi ansioistasi Heinolaa virkistävänä kulttuurellina henkilönä. Vappuaattona 34.2019 Jyränkökuoro. Paljon onnea. Näin, ja huomenna sitten lehdestä lisää. Niin, oho. Multa pyydettiin puhetta ja en jätä tätä tilaisuutta käyttämättä. Suuri kiitos tästä huomioinnista. Tällainen kulttuurinen tunnustus tuntuu ehdottoman hyvältä ihan mun omasta puolestani, mutta myös kaikkien niiden lasten, nuorten ja aikuisten puolesta, jotka omalla panoksellaan on mukana tekemässä heinolalaista kulttuuria. Ja sitä mä haluan olla mahdollistamassa ja näillä toiminnalla niin sitä teen. Kulttuuri on määritelty niin, että se on hengenviljelyä. Niin miettikääpä, mitä siemen tarvii kasvaakseen. Oikeanlaiset olosuhteet, valoa ja lämpöä ja ravinteita. Ihan sitä samaa tarvitaan silloin, kun tehdään myös kulttuuria. Sitten siitä voi kasvaa jotakin, joka vahvistuu ja voimistuu ja tuottaa lopulta iloa ympärilleenkin. Meissä jokaisessa on aivan omanlaista potentiaalia. Ja mun mielestä elämässä on tärkeää etsiä ja tehdä niitä asioita, joissa se oma potentiaali pääsee käyttöön ja näkyviin. Ja sillä tiellä mä oon nyt. Ja tällainen tunnustus on mulle mahtava kannustus, että tällä tiellä on ehkä syytä jatkaa. Kiitos. Mahtavaa kevättä ja kesää kaikille. Kiitos Satu tai Uuno. No, joka tapauksessa juhla jatkuu ja seuraavaksi meille soittaa Musiikin ystävät kappaleen Valkolakit, jonka on säveltänyt Raimo Lukkarinen ja sovittanut Artur Furman.
Kiitos musiikin ystävät ja Antti Äärimaa. Kiitos Jyränkökuoro ja Ari Niskanen. Ja kiitos hyvä runsaslukuinen yleisö. Ilman hyvää yleisöä ei tällaisetkaan juhlat olisi yhtään mitään. Mutta tässä kohtaa hyväkin juhla päättyy, joten oikein hyvää vappua kaikille. Eläkää ihmisiksi. Kiitos. Vielä piti muistaa sanoa, että lauantaina Jyränkökuoro esittää elokuvamusiikkia kello 17 musiikkiopistolla ja siellä on myös meillä ystäväkuoro, kuplettikuoro Lahdesta, joka Juise Leskisen säveliä lauleskelee. Kiitos.